tällaisen kylmäkoneen mä löysin. Eli tää on ihan tällainen siisti muuten. Toi on näköjään vähäsen halki ilmeisesti, vai miksi siihen on teippi vetästy. Periaatteessa siihen voi tehdä ihan mistä vaan telineen. Väistäs nyt rontti vähäsen. Tässä on vika. Sen verran tässä on vikaa, että tässä ei toimi toi saatanan nappule. Ja mä en tiedä lähteekö täällä kompura käyntiin. Ihan kuin ei ääntä kuuluisi, mutta... Voihan se olla, että tästä on vielä termarikin rikki. Mutta kun tietäis tän, meinasin mä tän laittaa kuntoon. Minusta tää on niinku kuitenkin niin siisti kaappi muuten, että 110 wattia. Ei se paljon vie, kun ei se kuitenkaan koko aikaa siinä käy. R12. Onks tää saatana? Jotain hämärää tässä on, tää ei lähde käyntiin, mutta tää nappula on rikki. Tää ei nimittäin pysy täällä päällä. Tää on särki. Toi on helppo laittaa kuntoon. Ja vaikka olisi termarkin rikki, niin sekin ei ole mikään ongelma. Muuten tää on ihan siisti laitos, mutta ei se lähtenyt päälle. Mä en tiedä, onko täällä sitten niin, kun yksi tekijä, mikä voi olla, niin jos täällä on nollan kulmilla nyt toi lämpötila, kun mä en tiedä, tää on aika kylmä. Niin nyt kun me ei saada tätä konetta tarpeeksi lämpimäksi, niin termostaattihan on luonnollisesti sitä mieltä, että kaappi on riittävän kylmässä ja näin poispäin. Millä mä saan tän nyt yhdellä kädellä tästä helvettiin? Hampaisiin. Toivottavasti tuke suosittelee hampaisiin. Vai mitä, Rontti?